Eli niin kuin kuulette tästä PV:n äänestä, niin ei kuulosta kauhean hyvältä. Et joo, ihan perus kakstahti mopo vähän rötäilee, röpöttää, mutta tänään olisi tarkoitus tehdä asiaa vähän muutos. Eli tuolla on toi kaasutin 16-millinen kentse, niin se pitäisi vaihtaa tänään Dellorttoon, koska sellainen tuli kaverit tosiaan ostettua. Mä palautan sieltä muuten bensahanan pois ja käytän kaasuttimen tyhjäksi, niin ei valu vanhat bensat tallilattialle. Eli tässä on tää mun Suzuki PV, mun ylpeyden aihe. Ennen kuin kukaan kysyy, niin ei ole myynnissä mistään hinnasta. Mä pidän tän hautaan asti mukanani. Tähänkin pevettiin kyllä kilpi tuolta löytyy, ja se ei ollut sen, kun löysi vaan vakuutuksia, niin pääsi ajeleen. Mutta mä haluaisin nyt, että ennen kuin mä lähden täällä kruisailemaan, niin pitäisi saada se toimi vähän paremmin. Eli toi kaasutin on vähän temppuullut siinä. Ei toi mikään ihan mahdoton oo, että kyllä siellä pystyy ajeleen, mutta no, sit kun sinne lyö Dellorton paikalle, niin todennäköisesti käy vielä vähän paremmin. Mikä toi, jos on Suzuki PV? Juu, ei vaan, ei räpätä sen enempää. Tosiaankin hyökätään suoraan kaasarin kimppuun. Eli kaasuttimena täällä on mulla toiminut tämmönen 16-millinen kentse, eli siis ihan kiinalainen joku peruskaasutin vaan. Ja aikanaan, kun mä oon pevettin tän ostanut, niin silloin moni sanoi, että ei se toimi ja se on ihan huono ja vaihda äkkiä pois. Mutta yllättävän hyvin mä oon kyllä tuolla pärjännyt, mutta nyt on aika vaihtaa sinne aito Dellorto paikalleen. Paras olisi tietenkin vakiokaasutin, mutta mulla ei ole sitä valitettavasti ikinä tässä mopos ollut, eikä ole kyllä vieläkään. Eli lähdetään tuolla Dellortolla liikkeelle, tai ainakin eteenpäin. Homma alkaa sille, että mä napsin sieltä sivukopan pois, sit täytyy nappata sieltä toi polttoaineletku pois, ja ilmansuodatin pois, ja sitten varmaan kaasuvaeri pois, ja sitten kaasari pois, ja sit lyödään uutta vaan paikalleen. Se ei ole se niin ihmeellisempi juttu. Mut hei, ennen kuin aletaan purkaa, niin mä näytän vielä nopsaa sitä uutta kaasutinta. Eli tää on ihan käytettynä ostettu, siihen on sopiva imukaulakin laitettuna. Sen täytyy vaan pistää vähän tuota tiivistemassaa väliin, niin se ei ala vuotamaan. Neula on nyt toiseksi alimmassa kohdassa, eli tässä on 4 kohtaa, niin mä olisin laittanut sen muuten keskelle, mutta nyt se on siinä toiseksi alimmassa. Ja pääsuutin on kaasuttimessa koko 70, niin lähdetään näillä nyt liikkeelle ja katsotaan sitten, että täytyykö sitä säätää ja jos täytyy, niin mihinkä suuntaan, mutta se on sitten sen ajan murhe. En tiedä mikä kuvakulma olisi tähän touhuun paras, mutta kokeillaan nyt tällä. Eli ensimmäisenä lähtee tästä tää sivukoppa irti, siinä lukee Solifer 50. Eli Suzuki Solifer, tää on alun perin ollut, jos joku miettii. Tää lähtee tää pultti tosiaankin ja tää irtoaa vaan tällä tavalla näin. Joku saattaisi kyseenalaistaa, että miksi ihmeessä mä teen vieläkin jotain Suzuki PV-videoita. Mutta fakta on se, että näistä videoistahan tää koko YouTube-homma on mun osalta lähtenyt. Ja se, että nää on edelleenkin äärimmäisen rentouttavia videoita tehdä. Otetaan sieltä toi polttoaineletku, se lähtee noin, se saattaa vähän valuttaa, mutta ei pitäisi paljon tulla sieltä. Eli äärimmäisen rentoja on kyllä tämmöiset PV-videot tehdä, että nämä on mulle tavallaan kuin terapiaa, että saa vähän rassata rakasta mopoa ja sitten kun sen pystyy vielä kuvaamaan videolle, joka on toinen juttu, mistä mä tykkään, niin kyllä tästä tulee suoraan sanoa aika hyvä mieli, kun tällaista vanhaa mopedia tässä rassaa, että totta kai nykyään on jo vähän uudet tuulet puhaltaa, että on vähän kaikennäköistä muutakin sisältöä elämässä, mutta kyllä nämä on silti edelleen ihan hauskoja ja hyviä harrastuksia. Eli tuot pitää saada vaan toi kaasuvaerin pää tällä tavalla irti ja sit kun se lähtee, niin näin se lähtee. Mä muistan silloin, kun mä itse aloin mopoja korjaileen, niin kyllä mä katson aika paljon opetusvideoita ja usein se, että vaikka sinne ei täydellisesti näytettäisikään sitä vikaa, mikä itsellä sattuu olemaan, niin se, että joku vaan näytti, että sen pystyy itse tekemään, niin se oli semmonen, mikä auttoi todella paljon. Ja sitten vaan kokeillaan napata tää itse kaasutin täältä vielä irti, se on kuusiokoloilla vähän hankalasti täällä. Milläs mä saisin sen paremmin? Toisella puolella on kuusiokolla ja toisella puolella on 10 millin kannalla oleva. Ei oo kauhean hauska juttu, mutta en tiedä, onko mulla sitten ollut pultti hukassa vai mitä. No täytyy nyt sitten, kun kasaan, niin laittaa sinne oikeanlaiset pultit molemmille puolelle, tai siis samanlaiset, niin ei tule tällaista ongelmaa jatkossa sitten. Tää on niin perusjuhis, ikinä ei ole työhanskoja kädessä, mutta no eipä niitä ollut silloin nuorempanakaan. Ja tadaa, sieltä irtoaa nytten kaasari. Ennen kuin mä siirrän kaasarin virallisesti eläkkeelle, mä laitan sen kaikki osat paikalla ja hei, semmonen vinkki, kun kaasaria kasailee, niin jos ei tiedä miten päin tää luisti menee, niin täytyy katsoa vaan missä tää viilto menee. Eli se menee aina ilmansuodatinta kohden, eli sen pitäisi tolla tavalla vaan pudota tonne, sit siihen se jousi väliin ja hattu päälle. Ja näin ikään tää kaasari on sitten kokonaisena niin kuin varastossa, et sitten jos tänne joskus vielä tarvii ja todennäköisesti tarviikin, tää on ihan hyvä ehjä kaasari, ei ehkä niin kauhean hyvissä säädöissä tai ei ole helppo säätää, mutta kyllä tää niinku toimiva on. Tässä ei taida kuulkaas muu oikein auttaa, että täytyy suoraan vaan sitten alkaa asenteleen uutta kaasaria paikalleen. Ensin mä kasaan tän kaasarin niin sanotun hatun, niin tää on helppo sitten pistää paikalle. Okei, en mä tiedä millä nimeltä tätä oikeasti kutsutaan, mutta hattu tai kansi tai joku, niin tulee homma sillä tavalla selväksi. Ja tää vaan niinku, mä en tiedä miten mä näyttäisin sen, mutta se vaan niinku törkätään tonne ja eipäs törkätäkään.
Okei, mä teen tässä välissä tämmösen tempun, että mä vähän löystän tätä, eli tää on aika avattuna. Saa säädettyä sitä, että kuinka timmi toi kaasu sitten on. Eli näin ikään tää kaasuvaeri tulee tänne sisälle. Se pysyy nyt siellä sitten paikallaan ja sinne tulee sitten vielä tämmönen levy, joka estää, että toi neula ei lähde liikkeelle, niin se tulee sinne about niin kuin noin. Se kentse oli aika kätevä, kun siinä oli se imukaula samassa, mutta tässä tosiaan kaasutin on niin kuin erikseen. Niin mä nyt en oikein tiedä, että toimisiko tää peräti tällä ihan pelkällä tiivisteellä, että jos tällä löysi tähän, niin tiivistäisikö tää tarpeeksi? Kyllä mä luulen, että se kokeilemalla sit selviää. Tässä on ilmeisesti käytetty tiivistemassa aikaisemmin, mutta en mä usko, että se on niin kuin välttämätöntä. Ei tää oikeasti tän ihmeellisempää ole, että vaan kaasari irti ja uusi kaasari vaan paikalleen ja pultit kireelle ja tiivisten väliin, niin kyllä mä luulen, että se sillä pitäisi lähteä toimimaan. Että. Kaasari on siellä nyt tukevasti paikalleen, koittaa varmasti kaikkein kinkkisin kohta, eli nyt pitäisi tavalla tai toisella saada jotenkin tänne tää kaasarin hattu paikalleen tai kaasarin kansi paikalleen. Ja tästä hommasta monimutkaisen tekee se, että tässä on tämmöiset vähän ärsyttävät niin kuin ruuvit, joka on niinku talttapääkannalla. Itse tykkään niistä kaasareista, missä on semmoinen kansi, niinku esimerkiksi tuossa kentsessä oli, että se pystyy vaan niinku käsin pyörittelemään. Niin tää nyt on vähän tämmöistä soveltamista, että miten mä saatan kireelle. Eli mulla on täällä vaan tämmönen niinku ruuvauskärki, talttapääkärki tällainen, millä mä nyt tän pyörittelen. Olis mulla varmaan tuo yläkerrassa jossain varastonperukoilla myös semmonen lyhytvartinen ruuvimeisseli tai talttapää, mutta se nyt on sitten siellä, eikä täällä. Ja kun tätä nyt ei tarvit kovin kireelle pistää, niin mulla on tää ruuvauskärki ja mä vähän pyörätän sitten tällä niinku lenkkiavaimella. Niin tällä lailla asentaja vaan niinku soveltaa. Kyllä mä luulen, että se siellä nyt pysyy ja tässä kohden kannattaa testaa sitten, että se kaasu varmasti toimii ja palauttaa. Ja mä kokeilen saada tän ilmansuodattimen tänne paikalleen. Ei ole mitään tietoa, että sopiiko tää tän kaasurinkaan. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta ja saattaa se just sinne mennä. Ja hei, nyt tuli muuten semmonen ongelma, että kun toi toisella puolella nyt sitten tässä kaasarissa toi polttoaineen liitäntä, niin toi letkuhan ei itse asiassa riitä. Tällainen sitä nyt sitten tuli, eli täytyy vähän siis soveltaa, koska ei ollutkaan bensaletkuu. Vitsi, mä oon kyllä ammattimainen asentaja. Mä oon harrastanut näitä mopoja vasta jonkun lähemmäs 6 vuotta ja mulla ei siltikään ole tarvittavia tarvikkeita hyllyy täynnä. Eli bensaletku on se aina, mistä on puute. Löysin onneksi tämmösen bensan suodattimen, se on joku automalli tai joku, mutta kai se nyt tässäkin toimii. Ja siellä se nyt kulkaas olla möllöttää ja laitoin siihen vaan letkun, katkasin keskeltä kahtia ja löysin siihen väliin ja klemmarin tuolta alhaalta kasarin kiinni, niin ei ainakaan enää sitä olla sieltä vuotamaa. Ja nyt ennen kuin lähdetään enempää testailemaan, niin mä laitan ilmaruuvin täysin kiinni. Sillä stepillä nyt aloitetaan, eli ihan täysin kiinni. Ja sit mä käännän sitä noin 1,5 kierrosta, eli apauttiarallaan siihen. Ja nyt mä pidän vaan sitten tän ruuvimeisselin käden ulottuvilla. Toki tätä voi ihan kädelläkin pyöritellä, niin saadaan tyhjäkäynti kohille. Eli törketään mopedi nyt pihalle ja testataan, että miten se lähtee käyntiin ja mitä se sanoo. Ja nyt koittaa sitten totuuden hetki, että mitä PV sanoo vai sanooko se yhtään mitään. Virra päälle, bensaana päälle. Voitais ryyppyykin pistää vähän. Kuitenkin pevettiin se uusi kaasutin, että kyllähän siinä säätämistä vielä paljon on, mutta sentään se kaasari on siellä nyt paikallaan. Eli tää video olisi tässä, palataan jonkin päivän uuden videon merkissä asiaan. Suzuki PV sekä Yhdreisin kiittää ja kuittaa. Tässä kohdassa kannattaa iskeä se kanavan tilaukseen sekä ylpeukku videolla. Ei mulla muuta. Palataan asiaan. Moro moro.